Joo, ja aamuhommat jatkuu. Seuraava kunta se koirien ruokinta. Tähän vaikka epämääräisiä jäljiä ei kuulua. Ja näytähän nimittäin männöinä tää nappula. Ihan niinku pikkusen muutama säkki männöä silloin tällä. Tuosta laitetaan nuolluille. Ei tarvitse ihmetellä, jos mulla on hanskat käessä, kun minä tuossa puita anahan tässä joku ramppumaan tuolla pihalla. Niin hanskat on ja karvahattu päässä. Hei! Edestä nyt! Tästä tulee mitään tuhas. No niin, istu. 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 Et ota. Istu. Istu! No niin. Vähän väliin no tämä nuoremman Tanskan dogin kanssa olla. No, Pamela se on ottaa suoraan, kun se on niin vanha. Nuori turpo ei taho oikein aina noita käskyjä, se on niin höselökoira, että ei niinku mitään jääkin. Istutaan nyt, työ osata istua kyllä ihan niinku sanomatta. Yhtä ei niinku höseiletä. Kylläpä kuola vallu. Ole hyvä. Kuola vallu. Suupielistä. Kissako se siellä on takkaan menossa? Kissakin siellä lämmittää. Niin saatana kova pakkana. Ei tässä mitään. Siellähän muuten joku ehdotti sitä, että minä tekisin noista preekosta niin tommosen sarja, että minä tuhon niitä, niin sanoin tätä. Jos mulle vielä joku lähettää preekoja, niin kyllä minä ne seuraavat vehkeet preeko, mikä tulee tänne, niin Minä tuhoan ne. Siitä tullut sitten sarja. Jokkainen preeko, mikä tullut, niin minä tuhoan ne eri tavalla. Ei ole mitään kaakana, että minä olen tämän niin tuhonnut. Tästä rupesi vaan mulla kahvia kautta. Se on jännä vaan, että tämmöset tekee. Tästä tekee niin suoraan kahvikuopu. On tästä kuin mun kuppi, niin kuin on tullut varpalle se kahvi. Tuosta pitkin noita pöytiä. Niin. Oli jo lähellä, että ei kirvestä saanut tuu vähän. Että ei se tuo preeko oikein, niin imurihan minä olen preeko imurin tuhonnut sitä sen kameran hiustanleikkuukonne. Mutta se ikuistetaan, tehdään sitten sarja siitä, jos porukalla on kertaa, siellähän joku uhkailee jotta lähettää tuossa preekko, niin porukalla on into lähetellä preekoja, niin ne kyllä tuhotaan jatkossa. Että näin. Ei siitä se enempää ja sieltä jatketaan aamutoimia ja kohta vielä sillä vaava nukkuu ja vaavakin nukkuu ja lähtee sitten kylällä käymään ja näin nikkesti ja lauantainahan ne on sitten vaavan ristijää sitten niitäkin valmistella tuossa ja näin pois. Mutta ei tämän kummosempi. Näkemiin. Näihin kuvia tunnen. Hmm.